suutta väärän väristä pakkiin, nuppi alaspäin, 3-2-3 tekemässä maali. Hienoahan se on, aivan huikeat puitteet, että ei varmaan ikinä 18 kisattu tällaisissa puitteissa järjestetty ja on ihan tyytyväinen, että meidän tämä MM-leiri 2 pidetään täällä ja ollaan jo ajossa paikan päällä. Onhan se niin iso juttu, että hieno halli on, hienot puitteet. Että kyllä täällä kehtaa niin pelaa, että loistavat puitteet täällä. Ilon mieli tulee pelata tänne. Niin.